se olisi ACS käyty, eli toi American Car Show. Joo. En oikein taas tiedä, mitä tästä nyt. Tulihan sillä kierrettyä 3 tuntia ja pari tuttua näkyy. Niin. Ei muuta kuin lähdetään kotiin päin kruisailemaan. Se on sellainen 5 tunnin riipasu tästä, kun käy syömässä jossain. Ei kai siinä. Tää oli tällainen video ja toivottavasti katsot loppuun asti. Tää oli todennäköisesti aika pitkä.